ロッピーという人です。Kaksoisveljeään ja Anders Nyblom MM-kisojen viitonen ollut parhaimmillaan vuonna 2006 55 kiloisissa ja edusti Tanskaa olympiakisoissa Pekingissä vuonna 2008 ja tosiaan kaksoisvelipoika Håkan tuolla taustalla hänellä MM-bronssia ja EM-bronssiakin löytyy ja olympiakisojen viides tila on kaksoisvelipoika Håkan Lontoosta 4 vuotta sitten. Aloittaa nyt, kun on ajanut yhden passiivisuus pisteen itselleen. Matto A on the Mat A winner Nikolai Rosimaki Viro Estonia. Ammat ovat 69 kiloisia, ottelu 210. Mat A 69 kilos, match number 210. Rafko Pekes, Kroatia, Gorisia, Edvard Lasetko, Puola, Poland. Kaksi minuuttia täyttyy. Se Matola tanskalaisen Nyblomin ja saksalaisen Wierlingin ottelussa. Ja sitten Anders menee tuonne kulmalle. Siellä kaksoisveli, saman mittainen pätikkä, Håkan Nyblom jakelee ohjeita yhdessä Tuur Hyllekort Pedersenin kanssa, kunhan siellä mahtaa olla päävalmentaja. Thank you.
Match B winner Alexander Petrov, Venäjä, Rasia. B-matto 130 kiloa seuraavaksi matolle 230.